Me ei ole koskaan tämmöistä jääpalojen kanssa tekemisissä. Niin... Mekään ei ole ihan tällaisia. Keskellä on siis se jääblokki, missä on putki keskellä. Sinne tulee siis räjähteet, eikö? Kyllä. Sitten laitetaan siihen vierelle, pyydään kaikki pystyssä. Ja sitten laitetaan sivuille tohon. Sen ympärille vaan kasataan se koko paska. Ja... 7 palikasta. Joo, 7 palasta tulee. Just näin. Sitten katsotaan, kun se räjähtää. Oo! Siinä laitetaan tuo pussi, täytään vedellä. Sitten siellä on tällaisia suuttimia, että se vesi kiertää koko ajan, että se pysyy kirkkaana. Ja se jäädyttää tuolta alta niin ylöspäin koko ajan. Eli sitten kaikki niin se ylimääräinen vesi tai mitä se yleensä jää, niin sitten se otetaan märkäimurilla pois sieltä. Tai kauan tämmöinen laatikko kestää jäätyä? No se vähän riippuu. Kesällä se kestää, kun on kuumempi, niin se kestää enemmän. Yli viikon voi olla. Mutta nyt se voi mennä 4-5 päivässä suunnilleen. No niin, tää on se kaikkein pyhin, eli pakastin. Suurpakastin. Jep. Ja palat on tässä. Joo. Siinä on vähän. Vedettäisiin tää tästä nyt suoraan tohon sisälle tälle ilman, että me laittaisiin näitä pusseja, niin se kräkkäisi. Kato, kun siinä tulee se kuuma ilma iskee sieltä kiinni, niin se ei kestä sitä heti niin helposti. Sen takia ne pitää aina pussittaa alkuun, että ne ei kräkkää. Aika tarkkaa hommaa joo. tää. Jep. Lähdetään vaan rahtaa ulos näitä ja ostaa lavalle nää tavarat. Katsotaan miten se toimii. Jotenkin me siis saadaan. Tervetuloa rakkaat katsojat Pommijätkien 10. jakson pariin. Tässä jaksossa pommijätkien tehtävänä olisi räjäyttää kuution kokoinen jääpala dynamiittipanosta käyttäen tuhansiin pieniin palasiin. Tempaus tulisi olemaan ainutlaatuinen, sillä tässä mittakaavassa kirkasta jäätä ei oltu missään aikaisemmin räjäytetty. Nyt näyttää siltä, että tää meidän jääkuutio olisi vihdoin kyyvissä. Ollaanko me tyytyväisiä? Ollaan me. Katsotaan vielä tuossa tunnin päästä, kun ollaan Orimattilassa, että kuinka tyytyväisiä me ollaan, mutta eikä me olla. Jep. Kyllä toi tossa pysyy. A few minutes later. Tässä saattaa työtetty takasta jollain tavalla. Porukalla vaan. Tuutteko työntämään, että jääpalaa vähän paikalle ja takaisin tänne keskemmälle? Niin... Tullaan. Vähän jännitti joo. Pitääkö mä vähän vielä? Mä vedetään. Mä pelasti ihan pikku. Matka kohti Orimattilaa alkoi ja jääpalakin saatiin pysymään turvallisesti peräkärryn kyydissä. Seuraavaksi se tultaisinkin sijoittamaan lämpimään talliin, jossa erilliset jääpalat jäädytettäisiin toisiinsa kiinni. Vieläkö? Vielä mahtuu metri. Vielä metri kuulemma. Yes. Siinä. No niin, saatiin toi jumppakuutio tänne Niinikoskelle. Ja oli isompi operaatio kuin oikeasti luulin. Elikkä se, että vaikka ollaan kiveä räjäytelty ja tiedetään, että lohkareet painaa. Tässä on vielä lisäksi se, että ne kuutiot painaa. Ne on pirun liukkaita. Elikkä se, että on niinku käteen tommosia saippua palasia, mitkä pitäisi jollakin tavalla vaan saada pysymään yhdessä. Ja tuon hemmetin pitkän tunnin matkalla peräkärryn kyydissä. Seuraavaksi pitäisi saada nämä kaikki jääpalat silleen, että nämä varmasti pysyy ilman noita liinoja kiinni toisissaan. Se saadaan alettua täyttää näitä isompia rakoja. Todennäköisesti ne saadaan parhaiten täytettyä niin, että aletaan seippaa tätä isoa kuutioa moottorisahalla. Siitä tulee vähän niin kuin lumenomaista, niin saadaan vähän sellaisen lumijäällä, mikä sitten yön aikana saa vielä jäädytettyä. Mitä tykkäsit jääkuutiosta? Kyllähän se siisti on siis. Niin on se, musta tuntuu, että se on semmoinen, että sä niin ajattelet, että se on siistin näköinen. Ja sit kun sä näet sen, niin on se siistimmän näköinen vielä. Mä rakensin sinne vähän barrikaadia jo, tuutte yllättyy. Mä veikkaan, että sit tulee sellaista nyrkin kokoista möttiä. No niin äijät, nyt on totuuden hetki. Pysyykö, onko saumat
tarpeeksi tiukasti? Pysyykö blokki? Ollaanko yhdistytty? Let's go! Aika saamaton näyttää. Ai! Ei Kyllä tää nyt alkaa ole. Aika hieno. Täällä on pilkkireikä, saa silakat nostettu. Se on hyvin pienet silakat. Varmaan muikot tulee tosta ylös. Sen takia jää on kirkasta, koska siellä ei ole happea tai ilmaa sisällä, mutta se samalla työntää kaiken epäpuhtauden. Välillä näkee, jos on vaikka niinku viemäriputkistossa vaihdettu kiertosuuntaa tai muuta. Et tässä on sellaista niinku kuparia tai mitä tulee putkistosta, niin senkin se on niinku puhdistanut tähän, että se suodattaa kaiken pois. Vahva luotto siihen liitoksiin ja kaikkeen, että toi on valmiin kyllä niin varmasti räjähtää nätisti. Nyt on sellainen sopivan niin rauhallinen mieli sen suhteen. Tuli perillekin särkymättä, joten hetken pelästyin, että se on toi jäinen reitti, että joutuiko teikkö vielä viimeisellä 5 metrillä pistämään jääkuution paskaksi, mutta ei tarvinnut. Joutuu meidän länkkäris käyttämään tämmöstä starttipilottia, kun lähtee muuten niin tää starttipilottikin on jäässä. Nyt toimii. Mä luulen, että tässä olisi hirveä työmaa. Vittu tää on hyvä. Menee kusihankeen. Joo. Onko katsojat valmiit? Tässä vaiheessa paina videolla jo yläpeukkua, nimittäin täältä alta voi löytyä vaikka jäätä. Tai sit se kellonkuva, mitä kans painaa. Jep, sit mennään. 3, 2, 1. Epic shit! Hieno! Tervetuloa pommijätkien pariin. Morjesta. Ja kuten huomaatte, tänään on tämmönen juhannus-spesiaalijakson vuoro. Kyllä, eli keskikesän juhlaa vietetään ja täällä on tämmönen perinteinen juhannussää. Makkarat on jäätyneet pöydälle ja Kyllä. lammet on jäässä ja näin päin pois. Jep. Mut ongelma on se, että meillä ei ole jäitä tähän meidän tämmöiseen kylmälaukkuun. Mutta hätä ei ole tämän näköinen, nimittäin tässä Nokkelien ja Pommijätkien ja Laurin kanssa tehtiin tämmönen suunnitelma, että kun tuossa meidän selän takana on nyt tommonen 1 kuution kokoinen jäämöhkäle, niin siitä jääsilppua jääkulho. Eikö tää kulho pitäisi laittaa sillä, että ne valmiiksi lentää sinne? Eihän ne kanta maasta poimia kuin eläimet. Niin, mitähän Valvirakin sanoo. Niin. Hei, totta. Eli tässä on nyt semmonen 250 grammaa dynamiittia. Varmistetaan siitä, että tuo jääpalo menee oikeasti tarpeeksi pieniksi paloiksi. Dynamiittivinejä. Sitten ottaa harjanvarsi tosta.
Se on siellä. Roudan alta pehmeitä hiekkaa ja aletaan täkkäämään panosta. Tosta kuule se lähtee ylös ja tulee... Oh niin, sitten! Sehän jääpaloja, jääkuutioita. Antti ready, Hanna ready. Kaikki hyvin. Yes. Takas luurit päähän ja... Ai, sitten ei muuta kuin mun puolestani anna paukkuus mennä. Sitten ei muuta kuin totta kai 3, 2, 1. Asia kunnossa! Yhtäkkiä vaan kun Tomia ropii siellä hulluna sitä jäätä tuohon seinään ja hyvin hävis täältäkin. Nyt sä mä luulen tähän haikkiin. Tuliko yhtään tähän mun astiaan jäitä? Astia kaatui! Ei! Täällä on hirveen vähän jäitä täällä valmiiksi. Onneksi tästä on helppo ottaa. On tämmöstä vähän isompaa kekkerettä. Äkkiä niinku sulaa kato. Aika hyvän kokoista. Tää meni ihan pölyksi. Mä ootan kyllä tuolla lämmön vittu lopullista pätkää. Mihin se hävis oikein? Tää meni ihan pölyksi. Suoraan drinkkilasi. Tiedätkö, drinkkiä ei muuta kuin mojittoa vaan vääntämään. Totta, miten tää on tämmöstä niinku ihan tämmöstä jopa näin lumimaista. Jep. Ihan hullun makeen näköistä tää jää tää keskeltä. Jääkuutio muuttui lumeksi. No on tossa vähän tommoista jääpalaakin. Suurin osa on lunta. Se pääsi puhaltaa siitä elementtien välistä. Niin. Siitä lensi sitä lunta ja tuntui semmonen huu. Mut jos tykkäsit meidän jaksosta, niin muista antaa meille yläpeukkua. Paina sitä kellonkuvaa, että saat ilmoituksen meidän videoista. Ja jos et ole vielä tehnyt, niin muista tilata kanava. Ensi kertaa. Ensi kertaa. Morjesta! Kiitos myös minunkin puolestani. Muista siis tilata kanava ja nähdään ensi kerralla.